Hyvät naiset ja herrat, arvoisat näyttelyvieraat. Nyt en alkaa lavalla tapahtua. The Premier Kings, setti numero 2. Olkaa hyvä. Kiitos. Erittäin nastavaa, että tämä jinki on näyttelyssä.
soitetaan tämmönen puolen tunnin setti tässä ja ennen iltabileitä. Going down the big mirrors. Hakivuonna tuolla Jungle Records. Jungle Records. Kyllä kerran. Sweepillä. Soitetaan seuraava biisi, kun nimeltään Candyville Pub, joku on omistettu Ari Berihanin kotipitäjälle. Candyville Pub. Thank you.
Itkiitin. Tää löytyy myös Prankings-levyltä, joka Harah, tämäkin biisi sävelsi ja sanoitti, ja pääsi vielä soittaakin siitä. Kyllä, kyllä, näin pääsi käymään. Ja levy on tuolla Primer Kings-osastolla. Primer Magazine-osastolla, missä on myös teepaita ja kirjallisuutta myynnissä. Ja hei, kitarassa ja laulussa Harah Saanio. Kiitos. Rummustossa Esa Ilmanen. Ja bassossa Ari Märjärvi.